Lanseerattiin tällä viikolla tämä meidän Made by Finland seuraavat 100 vuotta. Se on meidän yhteinen teko suomalaisen työn puolesta. Ja siinä me halutaan kääntää suomalaisten katseet kaikkeen siihen upeeseen, monimuotoiseen työhön, mitä Suomessa tehdään. Eli me halutaan nostaa tämmöistä tervettä ylpeyttä siitä, että Suomessa osataan upeita asioita ja siihen, että työllä maa on rakennettu ja työllä me rakennetaan jatkossakin. Osataan tehdä asiat upeasti, ollaan sinnikkäitä, hoidetaan meidän työ hyvin, ollaan ahkaria, mutta me ei välttämättä olla osattu kertoa siitä sitten muille niin hyvin kuin monet muut tahot. Eli nyt alkaa itse asiassa syntyä semmoista, että osataan ylpeästi ja hienosti kertoa niitä upeita asioita, mitä Suomessa osataan tehdä. Ja meillä on semmoisia yrityksiä ja tuotteita, jotka on täysin maailmanlaajuisestikin upeasti kansainvälisiä ja maailman parhaita. Ja kaikki syyt on kertoa siitä. No itse asiassa kyllä joo, että on tuttuja, taitaa olla ihan meidän toimistopuoleltakin tuttuja, eli on tuotteet ollut monta vuotta meillä niin eri paikoissa, missä itsekin on ollut töissä, niin Salli Satulat on myös ollut meidän mukana esimerkiksi kuntamarkkinoilla, oltiin yhdessä yhteisellä osastolla syyskuussa ja nyt tuoreeltaan myönnettiin Design from Finland-merkki teidän tuotteille viime vuoden loppupuolella, että upea yritys. Mä oon Johanna Lahti Suomalaisen työn liitosta ja vastaan tuosta Design from Finland alkuperämerkistä. No minkä takia se on merkityksellinen? No se on merkityksellinen merkki sillä tavalla, että kun merkki lanseerattiin 6 vuotta sitten, niin haluttiin löytää tunnus immateriaalityölle. Ja Avainlippu on kertonut yli 50 vuotta siitä suomalaisesta valmistuksesta ja siitä osaamisesta, mutta että immateriaalityö on kuitenkin Suomen bruttokansantuotteessakin yhä kasvavassa roolissa. Nyt jo valtaosa on palvelualoilla töissä tai tekee tämmöistä immateriaalista työtä, niin kuin minä itsekin, en valmista muuta kuin ruokaa perheelle kotona. Niin haluttiin löytää tämmöinen tunnus ja immateriaalityön koko siitä valtavasta kentästä rajattiin sitten, että muotoilu ja design on semmoinen jotenkin rajattavissa oleva alue. Ja sen työn tunnukseksi Design from Finland-merkki sitten lanseerattiin. No jos yritys on investoinut muotoiluun, joko niin, että on yrityksen palkkalistoilla omia muotoiluja, joita on ostettu muotoilupalveluja, niin investointi on tehty, siitä on toivottavasti saatu liiketoiminnallista hyötyä, niin miksi siitä et kertoisi muille? Eli kyllä se kannattaa tehdä näkyväksi. Se ei tietenkään kenenkään ovia täydellisesti avaa, mutta on yksi portti vähemmän. Se kertoo suomalaisuudesta, se kertoo designista, se kertoo osaamisesta, niin toivotaan, että se auttaa yrityksiä niin kansainvälisillä markkinoilla kuin Suomessa.